Hyvää iltaa, ihmiset, saatana. Tai hyvää yötä. Missä se on? Missä se on? Pimeetä on. Siinä Roksi. Rock and roll. Rock and roll. Täällä on rämpötelty vähän heviä. Pistetään tuota palmaa. Mikä se pleku on tippunut? Kitarasta se tippui johkuun. Tuo on tupakan. Oi vittu. Täällä on joku ryypänä, kun on tullut. Tossa on vittu kaljakkia, niin joltain joo. Juon pois sen saatana. Ei tässä mitään minkiä. Äkkiä äskellä jotain yhden vittosen. Se on saatana yksi vissi, kun... Eikä ole tippunut. Ei nyt enää soitella mitään kitaroita, mun. Olkoon pakka perseen ja perkele. Tulee Van Halen ja... Ei nyt loppu metelöity. Naapurit ei saa nukut. Ostas vielä yhden kaljan ottaa, satana. Näihin kuviin. Vittu, en oo mitään juonut kyllä. Saatana. Ilman filtteriä. Vittu täällä on näet, saatana. Mutta hyötä kaikille. Jatketaan taas aamulla. Näihin kuviin.